Mä tuon terveisiä ja oikeastaan sillä aloitankin pieni aasinsilta. Sain viime viikonvaihteessa olla Haapakosken kesäjuhlilla. Ne ovat Vääksyssä, siellä Evon metsässä, metsäalueella, ja ne aloitettiin 1923. Eli ensi vuonna siellä sitten on 100-vuotisjuhlat, ja tietenkin siinä sitten mietin, että mitähän siellä 1923, mitä silloin saarnattiin ja mikä oli heistä ajankohtaista, kuinka he katselivat ajankuvaa. Ensimmäinen maailmansota oli juuri päättynyt, Suomen rakentaminen oli alkanut itsenäisenä valtiona, ja varmasti sitten nuo vapaussodan haavat, tai millä nimellä nyt sitä kukin kutsuu, veljessota ja niin edelleen, niin ne haavat olivat vielä yhteiskunnassa. Ja sitten ainakin yksi yhteinen tekijä meidän aikaamme oli se, että silloin oli myöskin pandemia. Espanjan kuume tai tauti riehui, ja sehän tappoi Euroopassa arviolta jo yksistään noin 12 miljoonaa ihmistä. Jos suhteutamme sen siihen aikaan, niin se oli todella kuolevaisuudeltaan tai tappavuudeltaan aivan eri luokkaa kuin nyt. Maailman väestöhän ei silloin ollut kenties 2 miljardia, hieman yli, ja nyt meitä alkaa olla kohta 8 miljardia. Ja ajattelin sitä sitten, että mitähän siellä ajateltaisiin, kun me nyt siellä sitten, siellähän oli muuten vielä tällainen perinteinen ihan kitarakuorokin, oli, ja laulettiin siitä pitkästä kirjasta, josta harvoin vielä, niin kuin Einari tietää, aika harvoin enää lauletaan. Eli näitä perinteisiä retrolauluja, niin kuin nykyään sanottaisiin, no tietenkin täälläkin, siis hengellisiä lauluja, joissa on sanoma. Ne ovat itsessään jo pieni saarna, niin kuin nytkin tämä ihmeinen risti tai kolkata veressä voima on, niin siinähän on koko pelastuksen skaala. Lähdetään liikkeelle ristiltä ja kaikuu sanoma, että hei, Jeesus tulee, häihin soi kutsu, ja niinhän se soi. Ja sitten tänä päivänä, kun joutuu tai kuulee ja keskusteleekin vaikkapa nyt ihan oman ikäluokkansakin uskovien kanssa, niin teillekin lienee tuttua, että jotkut sanovat, että Raamatustakin, että minun kantani tuon kohdan tulkintaan on muuttunut. Ennen ajattelin näin, mutta nyt mielipiteeni on muuttunut. Ja varsinkin, jos me mennään sille herkälle alueelle, Evossahan siellä uskalsi puhua, kun mä sanoinkin sen ääneen siellä, että kun niitä ei äänitetty eikä striimattu, niin ei tarvinnut niin kuin miettiä oikein sitä, että mitä täällä uskaltaa sanoa, jos ei joku sitten salaa siellä äänittänyt, mutta nykyään täytyy olla hieman sensitiivinen, että mitä uskaltaa suorina sanoa, koska voi tulla vaikkapa sitten tutkintapyyntö tai syyte, että kiihoitetaan kansanryhmää vastaan. Ja niin en tiedä mitä se sitten mutta viestii, mutta siis se, että ollaan tultu liberaaleiksi. Ennen oltiin konservatiiveja, jyrkkiä, vanhoillisia, mutta nyt halutaan olla liberaaleja, nykyaikaisia, moderneja, vai halutaanko? Koska haastan jokaista teitä, jos näin ajattelet, että olisi niin kuin aika tulla liberaalimmalle tulkinnalle, siis tulkinnalle tätä päivää varten, ja sovittaa Raamatun tekstit tähän päivään, niin tutkipa hieman kristillisyyden historiaa. Eteenpäin menevä elävä kristillisyys on aina ollut konservatiivista, niin sanotusti vanhoillista. Ja jos me olemme yhtä mieltä, ystävät, siitä, että me tarvitsemme uskon puhdistusta, uudistusta, herätystä, niin se ei ole uuden löytämistä, vaan se on paluuta takaisin alkujuurille. Sinne sitä on mentävä. Ja
Ja siinä mielessä minua hieman niin kuin, no kun ei, tukka ei voi nousta pystyyn, mutta minua närästää tällaiset keskustelut, että tuota, pitäisi liberalisoitua. Ei missään tapauksessa, vaan tulla yhä konservatiivisemmaksi. Jos me haluamme herätystä, ystävät, niin kuin me haluamme ja me rukoilemme, niin olemmeko me valmiita siihen, että Jumala saa muuttaa minut ja sinut takaisin radikaaleiksi Jeesuksen opetuslapsiksi, jotka eivät kysy hintaa, jotka ovat todella sitä, mitä tämä siis, koska Raamattuhan ei muutu, vaikka kuinka moderneja käännöksiä tehtäisiin, niin se alkuperäinen sanoma on se, että ei ole muuta pelastustietä kuin se, että niin kuin roomalaiskirjassakin, jos sinä suullasi tunnustat, että Jeesus on Herra, ja sydämessäsi uskos, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Se on siis jonkunnäköiset aivan selkeät raamit löytyvät sille tänäkin aikana, mitenkä ihminen, taikka kuinka Jumala, millä perusteella Jumala julistaa syntisen, syyllisen, syyttömäksi, eli vanhurskaaksi. Ja se on niin yksinkertainen asia, että usko Jeesukseen, ja kun sekään ei lähde meistä itsestämme, vaan se on se Jeesuksen usko, joka meille lahjoitetaan. Se on Jeesuksen vanhurskaus, johonka Jumala pukee meidät, ihan niin kuin Luther käytti sitä kuvaa, ja se on hyvin puhuva kielikuva, on sen täällä varmasti sanonutkin, se takinvaihtokauppa. No mulla jäi toi takki ikävä, kun tuonne mä olisin voinut demonstroida sen tässä. Siis mitä meillä on? Tuo mulle se takki sieltä. Se on siinä vastapäätäni. Siis mitä meillä on, kun me Jumala vaikuttaa sanansa, todistuksen, traktaatin tai kiitoksia, traktaatin tai jonkun kautta vakuuttaa meille, että me olemme syntisiä, niin kuin täällä kuulimme. Jokaiselle omalla tavallamme, niin se minullekin kävi 76 todistuksen kautta, tai Jumalan sana teki minusta syntisen. Niin mitä meillä on Jumalalle antaa, kun me menemme hänen eteensä peljäten ihan, koska sehän on syntiinlankeemuksen seurausta, että me pelkäämme Jumalaa. Mutta se armollinen evankeliumi, että Jumala alkoi siitä hetkestä etsimään ihmistä. Aadam, missä sinä olet? Tulee esiin, ja niin hän tekee tänäänkin Kristuksen kautta. Vaikka kuinka olisit huonolla omalla tunnolla ja paossa Jumalaa, yrittäisit kätkeytyä häneltä, niin tiedä se, hän etsii sinua, hän huutaa sinua nimeltä. Tule esiin ilman pelkoa. Mitä meillä on? No meillä on se syntinen elämä. Ja Luther kuvasi sitä, että se on niin kuin takki. Ja me menemme Jumalan eteen ja sanomme, että tässä tämä minun elämäni on. Ei minua muuta ole antaa kuin tämä syntinen elämäni sinulle. Ja ihmeellistä kyllä. Jumala ottaa sen vastaan, niin kuin Luther kuvaa. Ja mä en uskalla tätä heittää, kun on kännykkä taskussa, mutta Jumala heittää sen takin selkänsä taakse niin kauaksi kuin itä on lännestä. Hän siirtää meistä meidän syntimme, hallelujaa. Ja siinä me olemme, ja Jumala ei lähetäkään meitä pois alastomana, vaan hän tulee ja hän pukee meidän yllemme, niin kuin Luther kuvaa, Kristuksen vanhurskauden vaipan. Kuvitelkaa, hän tekee sen. Ja sen jälkeen, niin kuin Luther edelleen jatkaa, kun Luther katsoo sinua silloinkin, kun me olemme langenneet, minäkin olen langennut, niin hän ei näekään meissä meidän virheitämme. Vaan hän näkee sen Kristuksen vanhurskauden, sen lahja vanhurskauden, jonka hän on sinun yllesi pukenut. Ja uskotaan nyt, ystävä, tämä, koska tämä on totta. Näin se tapahtuu ja siitähän on sitten rohkeus lähteä elämään tähänkin päivään. Jolloin siis pelkokin, tämä on toinen asia, mihinkä meidän pitää kiinnittää huomioon. Meitä hallitaan tänä päivänä, tai pyritään hallitsemaan pelolla. Ja sen takia ei kannattaisi oikein paljon aina uutisiin oikeastaan, jos, niin älkää ainakaan uskoko niihin. Koska niistä on 70% valhetta tai propagandaa. Niissä on yksi selkeä viesti ollut
kaksi pandemialla. Nyt pelotellaan sillä, että sähköenergiahinta nousee. Ja meilläkin mennään niin kuin banaanivaltioksi, että sähköt on sitten, kun on 30 astetta pakkasta, niin ollaan sähkön kierrätyksessä, että sähkölämmityskämpässä sitten palellaan se 4 tuntia, kun ei, patterit ei hehku mitään. Ystävät, niin kuin mä täällä Heljelle sanoin, että tämä tilanne on kuvattavissa siis Jumalan lapselle 4 sanalla. Isällä on kaikki hallinnassa. Ja kuka saa sanoa häntä, joka on kaiken luonut isäksi? Hän, joka on Kristuksen on. Jeesus on meidän veljemme. Jumala, joka on Jeesuksen isä, on myöskin meidän isämme. Ja sen tähden, ystävät, siis ollaan huoletti. Isällä on kaikki hallinnassa. Siihen ei Fortumin, eikä Uniperin, eikä Putinin, eikä kenenkään politiikka vaikuta yhtään mitään. Hekin palvelevat Jumalan pelastussuunnitelmaa tietään tai tietämättään. Mutta kaikki käy juuri niin kuin se on tähän muuttumattomaan Jumalan sanaan kirjoitettu. Mutta mitä me sitten, kun me olemme Jumalan lapsia ja uudesti syntyneet, niin ystävät, sehän on lähtökohta jollekin. Se on lähtökohta muutokselle, josta meidän siitä lapsesta pitäisi kasvaa hengelliseen aikuisuuteen. Herätä näkemään se, että todella Jumala on tarkoittanut, että me kasvamme hengellisesti opetuslapsiksi, niin kuin lähetyskäsky täällä tuli esille jo. Menkää kaikkeen maailmaan, se on käsky. Ja sitten kun jos me olemme sitä, että me tunnustamme suullamme, että Jeesus on Herra, niin mitäs vaihtoehtoa meillä on? Totella. Eikö niin? Muutenhan me niin kuin valhettelemme itsellemme. Ja sen tähden niin joitakin ajatuksia tilannekuvasta, en mä lähde siis, eikä kannata lähteä spekuloimaan ja seuraa liikaa niitä uutisia, mutta totean vain, että summa summarum, otamme ne sitten miltä alueelta tahansa, ja varsinkin jos otamme tältä moraaliselta alueelta, kielenkäytön alueelta ja siltä liberalisoinnilta, niin meidän syntikäsityshän on esimerkiksi muuttunut 80-luvulta sieltä taaksepäin. Niin tänä päivänähän on yksi synti, ja huomataan myöskin, että siis koko tämä syntikäsite asia, niin huomaatteko, mille alueelle se on yhä enemmän ja enemmän keskittynyt tässä seksistyneessä yhteiskunnassa ja kulttuurissa? Sukupuolisiveyden alueen. Ihan totta. Ja siellä me tietyn tyyppisen, en uskalla ääneen sanoa, koska tämä menee nyt ilmeisesti sinne kristalliin, en uskalla sitä sanoa, mutta tietyn tyyppiset asiat me tuomitsemme kaikissa herätysliikkeissä tai elävissä uskon yhteisöissä synniksi. Mutta mennäänpä 30-40 vuotta taaksepäin, niin silloin puhuttiin myöskin se, että hei, avoliitto on syntiä, siitä me emme kuule tänä päivänä tuskin mitään. Esiavioliset suhteet on syntiä, siitä emme kuule mitään. Ja avioeroihin suhtauduttiin hyvin kielteisesti, ainakin jos oli niin sanottua sitä pappisrälssiä vapaissa suunnissa, niin jos otit vaimostasi eron, niin se oli saarnaajan virka sitten niin kuin siinä. Että saattoi sanoa, että tämä oli nyt tässä, niin kuin Vanhanen sanoo. Niin nykyään ei näistä puhuta, eikä myöskään seurakunta kurista, joka tietysti EVP-militääriä, niin se ärsyttää tavattomasti, että siis kurista ei puhuta. Koska kuriton joukko on kelvoton joukko. Ei se kykene täyttämään minkään näköistä tehtävää, jos ei ole kuria. Ja kyllä Raamattu ja varsinkin Uuden testamentin opetus, niin kyllä sieltä löytyy aika selvät sävelet esimerkiksi Jumalan valtakunnan kansalaisille, niin lukekaapa vuorisaarna. Kyllä se melkomoiseen kurin alaisuuteen meitä johtaa, ei sen tähden, että me se täyttämällä sitten tulisimme niin kuin sellaisiksi, että tässä henkseli paukkuu, mutta se antaa ohjeet, mitenkä Jumala tahtoisi oman valtakuntansa kansalaisten elävän. Ja aamen, niin se on. Ja siinä on sitten joka päivä varra tehdä parannusta. Mutta eihän näistä nyt niin saa enää puhua, kun ei saa ahdistaa. Eikä puhua lakia.
ihan niin kuin tämä arkkipiispa Gustafsson, joka oli siis luterilaisen kirkon arkkipiispa vuodesta 1900 vuoteen 1932. Hän muuten profetoi ensimmäisen maailmansodan alkamisenkin, niin kun häneltä kysyttiin, että miten ne lopun ajat sitten, mitenkä niitä, mitä niistä, niin hän sanoi, että kaksi asiaa kuvaa lopun aikaa, antinominismi ja ekumenia. Eli antinominismihan on se, että Jumalan laki hyljätään. Se on antinominismia. Emme puhu enää Jumalan laista, ei kymmentä käskyä. Ja sitten ekumenia, joka on eri asia, ystävät, kuin uskovat tai kristityt yhdessä. Ekumenia on näiden instituutioiden välistä yhteistyötä, jossa sitten sopii hyvin yhteen kristityt, muslimit, hindut ja niin edelleen. Ja se menee siellä ylätasolla. Mutta me ollaan ruohonjuuritasolla, eikö niin? Ja halutaan tehdä yhteistyötä, että evankeliumi löytäisi ihmiset. Me olemme, emme ekumeenikkoja, mutta me ollaan yhdessä kristuslaisia, jotka on syntyneet samasta hengestä, jotka uskovat siihen jakamattomaan Jeesukseen ja haluavat viedä häntä ja sanomaan hänestä ainoana pelastajana eteenpäin. Mutta jos sä oot korkean tason ekumeenikko, niin ethän sitä, sinä voi sitä mennä sitten enää esimerkiksi muslimille sanomaan. Että muuten, jolla ei ole poikaa, niin hänellä ei ole isääkään. Koska siihenhän se kulminoituu aina se keskustelu heidän kanssaan. Ei meidän tarvitse heitä tuomita, mutta totuus rakkaudessa tuoda heillekin esille. Ihan niin kuin kaikille, niin kuin se on meillekin tuotu. En minä tuomion kautta ja tuomion pelottelun kautta uskoon tullut. Vaan sen kautta, että minulle julistettiin ne synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja se oli ihan fyysistä kokemusta. Hallelujaa ja väkevää kokemusta, niin kuin Kainuussa sanottiin. Oli väkevää kokemusta, kun saarnattiin päästön sanat. Ja se vapaus, mikä siitä koi. Kun syyttävä omatunto poistui. Ja hämmästyttävähän se on, että hei, kuinka nyt veri voi tehdä meistä villan valkoisia, lumen valkoisia, Jesajassa on. Vaikka teidän syntinne olisivat veriruskeat, niin ne tulevat villan valkoisiksi. Ja siinä on se hieno haaste. Tulkaa siis, käykäämme oikeutta keskenämme. Jumala haastaa. Ja tuomiokin annetaan siinä samassa, vaikka teidän syntinne olisivat veriruskeat. Niin kyllä sellaiseen tuomioistuimeen kannattaa tänäänkin lähteä, jos Jumalan koet kutsuvan tällaiseen tuomioistuimeen. Koska hän julistaa vielä tänäänkin kaikki sinun syntisi anteeksi annetuksi Jeesuksen tähden. Ja tämä on se meidän viestimme, ja ei anneta, ystävät, tästä periksi. Ollaan tässä niitä konservatiiveja. Jeesus on ainut tie pelastukseen. Hän, joka syntyi neitseestä. Hän, joka oli täysi Jumala ja täysi ihminen samassa persoonassa. Joka kuoli todellisen ristin kuoleman, kantaen siinä ristillä Jumalan vihan ja kaiken meidän edestämme, että meidän ei tarvitse tuota vihaa kokea. Hän koki sen, joka nousi todellisesti kuolleista kolmantena päivänä. Ja elää. Hänet otettiin näkyvällä tavalla taivaaseen ja hän elää tänä päivänä. Ja on tulossa takaisin. Olkoon se meidän viestimme. Muistatko, kun mä täällä puhuin siitä ilmestyskirjan 7. seurakunnasta, niin sanoin sen, että jos me mukaudumme tähän liberaaliin vaatimukseen, joka maailman taholta huomataan. Siis maailman taholtahan se tulee, ja se olisikin helppo, jos se olisikin ne ei-uskovat, ei-kristityt. Mutta kun tämä mukauttamisvaatimus tulee jo kristillisistäkin piireistä, lieventäkää nyt pikkusen sitä sanomaanne. Älkää nyt sitä synnistä aina puhuko ja muistuttako. Älkää nyt aina sitä parannuksen, eikö niin? Tätähän me kuulemme myöskin jo kristillisissä piireissä. Niin se tekee tästä vaikean tästä tilanteesta. Niin kuin mä sanon, että kristittyjen kanssa mä oon keskustellut siitä, että hei, mä oon liberalisoitunut. Mä tulkitsen, mä sanotan Raamattua niin kuin tähän päivään sopivaksi. Missä se on siellä sanottu, että sitä pitäisi muuttaa sitten, niin kuin aina kun pikkusen kulttuuri muuttuu, niin meidänkin pitäisi sitten muuttaa. No Raamattuahan nyt uudestaan sanoitetaan, kun ei kuulemma nuoriso ymmärrä sitäkään, että mitä on vanhurskauttaminen.
tai mikä on synti. No miksei niitä voida avata sitten, kun sanaa julistetaan? Että vanhurskauttaminen on syyttömäksi julistamista. Ja se, että sä oot syntinen, niin sä oot silloin syyllinen. Sä oot rikkonut Jumalaa ja lähimmäisiä vastaan. Ei kai se sen kummempaa ole. Vai ootteko te nyt ymmärtänyt, että mitä synti on? Niin 10 käskyn rikkomista muun muassa, niin se on synti. Ja se on aina ensisijaisesti synti on syntiä Jumalaa vastaan, vaikka me teemmekin sen toinen toisillemme. Niin aina se on, niin kuin Daavid psalmissaan sanoo, sinua ainoata vastaan minä olen rikkonut. Tehnyt sitä, mikä on pahaa sinun silmissäsi, psalmi 51. Muistetaan tämä, ja sen tähden on tänäänkin niin valtava täällä yhdessä niin kuin heikkoina langenneina, mutta lunastettuina, olla yhdessä, ylistää häntä, joka on ylistyksen arvoinen, meidän Herramme Jeesus Kristus. Ja jättää sitten nämä vouhotukset sinne ja antaa niiden olla omassa arvossaan. Ja sanotaan niin kuin Pascal aikoinaan sanoi, tämä matemaatikko, niin hän sanoi, että tämähän on vähän niin kuin uhkapeliä. Että, mutta jos minä uskon Jeesukseen, ja vaikka kävisikin sitten ilmi, että häntä ei ole, niin minä en ole hävinnyt mitään. Mutta jos sinä et usko Jeesukseen, ja käykin ilmi, että hän on, niin sinä oot hävinnyt kaiken. Ja sen tähden, ystävät, niin vaikka mitä, niin uskotaan Jeesukseen. Koska mehän olemme tietysti varmojakin siitä tämän kirjoituksen perusteella ja sen perusteella, että en mä nyt yksin uskossa ole. Sitten voisi ajatella jo, että hetkinen, jos ei ketään muuta maailmassa ole, niin voisi ajatella, että jaa, mahdanko minä olla väärässä. Ihan niin kuin Väyrynen aikoinaan mietti, että onko mä koskaan erehtynyt. Mutta kun meitähän on täälläkin näin monta, jotka tunnustavat, että hei, Jeesus on minun Herrani ja vapahtajani. Ja kun heitä on satoja miljoonia maailmassa, ja täällä kerätään marttyyrien ääneille uhrilahjaa, niin 300-400 miljoonaa eri tilastoista he ovat valmiit kuolemaan Jeesus nimen tähden. Menevät hinnalla millä hyvänsä todistamaan Jeesuksesta Kristuksesta, että hän on Herra ja hän pelastaa ja hän tulee takaisin. Ja ystävät, Efesolaiskirje on täällä tätä siteeraa, sehän on Paavalin vankilakirje. Se on monen kirjoittajan mielestä, niin, tai Raamatun tutkijan mielestä, se on Paavalin tärkein kirje. Se on seurakuntakirje, koska siinä nimenomaan niin Paavali kertoo moneen kertaan, mitä sinä ja minä ja me, mitä me olemme Kristuksessa, hänessä, siinä rakastetussa ja niin edelleen. Se voitaisiin otsikoida niin, että se on olla varustettuna, olla Kristuksessa, varustettuna erilaisiin tehtäviin, siis seurakunnassa. Ja sotahan on meille tänä aikana tuttu asia, niin Paavali sitten alleviivaa, no ensinnäkin hän kirjoittaa siellä 4. luvussa, tämähän on hyvin selkeä jakoinen kirje, 3 lukua on teoreettista opetusta ja sitten alkaa tuo sovellusosa, niin 4. hän sitten kirjoittaa näin, että ja hän, siis Jeesus, antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen, kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa täyteen miehuuteen, Kristuksen täyteyden, täyden iän määrään, ettemme enää olisi alaikäisiä, jotka ajelehtivät ja joita viskellään kaikissa opin tuulissa ja ihmisten arpapeleissä ja eksytyksen kavalissa juonissa, vaan että me totuutta noudattaen rakkaudessa kaikin tavoin kasvaisimme häneen, joka on pää, Kristus, josta koko ruumis yhteen liitettynä ja koossa pysyen jokaisen jänteensä avulla kasvaa rakentuakseen rakkaudessa sen voiman määrän mukaan, mikä kullakin osalla on. Tässä siis Paavali antaa seurakuntaelämään ohjeet siinä mielessä, että seurakunnassa tulee olla
Hän on siis, Jeesus on asettanut jokaiseen seurakuntaan hengen virat. Ja niitähän on roomalaiskirjeessä sitten myöskin lisää. Ja mikä on se päämäärä yhtä tarkoitusta varten, että tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön. Huomatkaa, täysin valmiiksi. Ja nyt ystävät, me elämme sellaista aikaa, että on syytä todella tarkasti tarkata sitä, että olemmeko me valmiit palveluksen työhön aikana, jossa me elämme ja joka pahenee koko ajan ajatellen nimenomaan niitä kristillisiä, raamatullisia arvoja, niitä haastetaan yhä enemmän ja enemmän, sitä meidän raamatullista konservatiivisuuttamme. Ja vieläpä niin, että tässä mainitaan siis totuutta noudattaen rakkaudessa, ei siis vihassa vaan rakkaudessa, että me kaikin tavoin kasvaisimme siis häneen, siis Kristukseen, joka on pää, josta koko ruumis yhteen liitettynä. Tässä on tuo ykseydenkin erittäin voimakas kuva ja koossa pysyen jokaisen jänteensä avulla kasvaa rakentuakseen rakkaudessa sen voiman määrän mukaan, mikä kullakin osalla on. Siis se, ystävät, että me olemme erilaisia. Meillä on eri tavalla sitä voimaakin, niin kuitenkin meidän tulisi pysyä yhdessä, koossa pysyen. Ei se, koska Paavalillahan on kuva siitä, että seurakunta on Kristuksen ruumis, keho, jossa on, joka jäsenellä on tehtävä, myöskin niillä, joita ei näe. Korintolaiskirjeessähän nimenomaan Paavali kiinnittää huomion siihen, että eihän sydän esimerkiksi näy, mutta se on kumminkin yksi tärkeimmistä, nimittäin kun sydän lakkaa toimimasta, niin ei toimi peukalokan sen jälkeen enää. Entäs aivot? Ei niitäkään näy, se olisi kauhistus, jos aivot näkyisivät. Ja niin edelleen. Eli me kiinnitetään huomioon tähän ulkoiseen, mutta Paavali käyttää sanaa muutoinkin se, että siis meille, joille siis näkymättömät ovat todellisempia kuin näkyväiset. Ja voi kun Jumala saisi meille jokaiselle antaa tänäkin iltana niin paljon lisää uskoa, että se usko olisi niin kuin kaukoputki, jolla me näemme siihen näkymättömään maailmaan, jossa Jumala toimii tänäkin päivänä. Ei Jumala ole toimettomana sivussa seuraamassa, mitä maailmassa tapahtuu. Sain tänään Afrikasta, Angolasta viestin, jossa 2000 uudesti syntynyttä meni kasteelle. Heidät kastettiin meren rannassa. 2000 kerralla kasteelle. Valkopukuinen joukko sinne marssi. Niin kyllä Jumala toimii, taikka jossain Amazonilla saatetaan kastaa 11 000kin kerralla. Kun Paavikin siellä vieraili, niin mikä oli hänen huolenaiheensa Etelä-Amerikassa, Brasiliassa? Kun katoliset kirkot tyhjenee ja evankeliset kirkot täyttyy, evankeliumi menee eteenpäin, mutta ei ekumenian kautta, vaan sen kautta, että siellä yksilö uskovat vievät todistuksen naapuriin, naapurikyliin ja niin edelleen. Ja kyllä tämä sama luulisi toimivan vielä meilläkin, mutta meillähän ei enää pääse, me ollaan kristitty maa, niin eihän meillä pääse enää kerrostaloonkaan muuta kuin, että pitää sovikoodi tietää. Että pääsisi postilaatikkojakelua suorittaa. Yksi afrikkalainen ystävä ihmetteli, että Suomi on kristitty maa. Teillähän on kaikki ovet lukossa. Kun me mentiin yhteen kyläänkin, niin siinä oli siis se normaali lukko ja sitten oli se varmuuslukko vielä. Ja ulko-ovessa oli vielä sitten lukko. Tämä on kristitty maa. Hän ihmetteli sitä. Eihän heillä ole mitään kristittyä. Siis minkä näköisiä lukko? No ei ne mitään autakaan, kun siellä voi potkaista sitä majasta sen koko seinän kumoon, mutta kuitenkin. Mutta niin, siis näin. Ja minkä tähden siis me kasvaisimme? Ja sitten tämä efesolaiskirje päättyy siihen mielestäni. Ja mä uskon, että sä jaat tämän, että siis kun Paavali tuo siellä sen hengellisen sodan kuvan, niin se on voimakkain kielikuva Uudessa testamentissa,
joka niin kuin haastaa todella meitä kasvamaan hengellisiksi aikuisiksi. Kun siinä ensinnäkin puhutaan siitä sodasta, jota käydään, me olemme siinä mukana. Jobin kirjahan sitä hieman avaa, siis sodassa, jossa saatana ja Jumala taistelevat. Halusimme tai emme, me olemme siinä mukana. Me olemme mukana siinä. Ja meidän tehtävä on valita puoli. Jos emme selkeästi ja julkisesti valitse sitä, että me olemme Kristuksen joukoissa, niin tietäen tai tietämättä me olemme sitten toisissa joukoissa. Tämä on ihan selvä. Tässä ei ole sitä niin sanottua demilitarisoitua vyöhykettä, jossa joku YK-joukot valvoisivat, että täällä nyt ei sotaa käydä. Ja Paavali kirjoittaa siis näin ja hän sanoo näin. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Eikö se ole valtava avaus tälle loppupäätelmälle? Vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Ei siis omassa väkevyydessä, vaan Herran väkevyyden voimassa. Vahvistukaa siinä. Vahvistu siinä. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Huomataan, että siis kun Paavali toteaa, että ollaan sodassa, niin hän kuvaa ensin tätä taistelukenttää. Ollaan siis tilanteessa, jossa siis tässä pimeydessä hallitsevia. Ja me olemme valkeuden lapsia, me emme ole siellä pimeydessä, mutta Paavali sanoi, että hei, ne hallitsevat tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Ja siinä on se syy sitten seuraavaan. Sen tähden, koska tilanne on tämä, ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, ei vain siis osaa, vaan koko sota-asu. Voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet vyötettynä, totuuteen vyötettyinä, ja olkoon pukunanne vanhurskauden haariska ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet, ja ottakaa vastaan pelastuksen kypäri ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tehkää tämä, nämä on käskymuotoja, tehkää tämä, kaikella rukouksella ja anomisella rukoilen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Ihan selkeätä tekstiä, mitenkä tulisi toimia. Siis ensinnäkin todeta, ihan niin kuin taistelussa todetaan, että siis ollaan ensinnäkin, ollaanko me havahduttu siihen, että muuten me ollaan hengellisessä sodassa. Jossa yksi mainitsi, että yksi väline, joka on vihollisen käytössä, niin on tuo uutisvälineiden syöttämä propaganda. Ja esimerkiksi, no, kun nauratti niin valtavasti eilen, kun luin mielipidepalstalta erään filosofian maisterin, en muista nimeä onneksi, mielipidettä siitä, että kun hän oli keväällä mennyt avioliittoon, niin hänestä tuli vaimo. Mutta kun hänen miehensä oli vieläkin avioliiton solmimisen jälkeen, niin oli vieläkin mies. Ja ennen avioliittoakin hän oli mies. Niin nyt suomen kieleenkin, jotta avioliitosta tulisi vielä tasa-arvoisempi, niin pitäisi saada tälle aviomiehelle, että miehestä tulisi jotain muuta kuin mies, kun hän panee on sormus sormessa. Niin hän ehdotti, että olisiko tuo sana huuspa. Huuspa. Siis sen jälkeen, kun mies, niin naisestahan tulee vaimo, eikö niin? Mies voi esitellä, että tässä on minun vaimoni. Mutta kun vaimo ei voi sanoa avioliiton jälkeenkään, että haluan esitellä sinulle tässä mieheni, kun hän on ollut mies ennen myöskin sitä, niin hän haluaisi, että nyt, että haluan esitellä sinulle huuspani.
niin ollaanhan me menty, siis, ja otetaanpa muutoinkin, niin mehän eletään ajassa, jossa siis tapahtuu aivan huomaamatta, tiedättekö mitä. Siis, no aivopesua, mutta kielihän on ollut se väline ihmisellä, jolla hän on sanoittanut sitä ympäröivää totuutta, eikö niin? Kertonut siis sanoilla ilmaisut, mitä hän näkee. Naisen, miehen, lapsen, tytön, pojan, hän näkee puun, hän näkee kasvitaurinkon. Niin nythän tätä sanoitusta muutetaan. Ei saakaan enää sanoa välttämättä, että ja äiti, ja isä, ei saa sanoa äiti. Vaan puoliso, joka synnyttää. Ja isä on sitten puoliso, joka ei synnytä. Sehän oli tämä uusi lainsäädäntö mielestäni, niin on menossa tähän suuntaan. Siis sanoitetaan toisella tavalla totuutta, joka on ollut vuosituhansia, eikä ole mitään ongelmia ollut. Niin nyt yhtäkkiä 10 viime vuoden aikana, niin meillä on ongelmia täys siis tämä, että kun äiti ei saa olla äiti, eikä poika poika, eikä tyttö tyttö, eikä Jeesus saa olla Jeesus, vaan hänet pitää olla jotain muuta, niin mehän ollaan aivan niin kuin, mä ajattelin, että ollaanko me tulossa kaikki vähän niin kuin hoitoa tarvitseviksi. Jos ei Jumala todella tee sitä, että me vahvistumme hänessä ja hänen Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa ja häneen turvatemme pysymme niin kuin tervejärkisinä ja ymmärrämme, missä ajassa myöskin tässä suhteessa elämme. Niin vaikka minä, siis tämähän on nyt leikillisesti, mä sanoin vaimolleni anteeksi, että siis huuspasi lähtee nyt sitten. ja koska häntäkin se naurattaa, ja kyllä minuakin naurattaa. Että missä, jos, siis mihinkä tällaiset, mihin se aika käytetään, eikö ole tärkeimpiä asioita ratkottavaksi kuin tällaiset asiat. Ja tämä on sitä sodankäyntiä, siis... Se on hyvin voimakas kuva siinä, ja tämä, nyt kun se Pyhä Henki on sen tänne Efesolaiskirjeen loppuun, jossa on siis vähän toista sataa jaetta niin asettanut, niin mä uskon, että tämä lopuksi, niin Paavali haluaa alleviivata kaikkea sitä edellä sanomansa tärkeyttä. Koska tämä sodan kuva, niin sehän alleviivaa nimenomaan sen, että me tiedämme sen tehtävämme. Me tiedämme, kuka meidän vihollinen on. Se ei ole hieman se toisin ajatteleva kristitty, uskova, Jeesukseen uskova. Kyllä meillä niissä näitä eroja saa olla. Niin kuin vanhat pyhät sanoivat, että siis perusasiossa täytyy olla yksimielisyys siinä, että Jeesus on Herra ja ainut tie pelastukseen. Sitten niissä kehällisissä asioissa, että minkälainen käsitys meillä nyt on sitten Pyhän Hengen toiminnasta kenties, seurakuntarakenteesta ja niin edelleen, niin niissä vallitkoon vapaus. Mutta kaikki, niin kuin luimme tuossa edessä, kaikki kääritään Pyhän Hengen aikaansaamalla rakkaudella. Eikö niin? Niin silloin myöskin me voimme keskustella näistä niin sanotusta, Luther käyttää, että ne ei ole niin kuin autuuden asioita. Kyllä siellä Haapakoskella tuli mieleen sekin, että eihän meikäläinen olisi siis lyhythihanen paita ja ilman ravattia silloin päässyt edes puhujapönttöön. Niin kuin nyt. Eli silloin nämä on monta kertaa ollut nämä vaatemuoti ja musiikkikäsitykset ja naisten ulkonäkö varsinkin ja se, että saako naisilla ottaa pitkä tukka vai lyhyt tukka, saako miehet pitää partaa ja niin edelleen. No hiukset taikka pitkää tukkaa, no se ei ole mulle ollut ongelma koskaan, pitkät hiukset, mutta partahan oli se heti sen jälkeen, kun lähdin armeijan taikka rajalta pois, koska parrastaan, siitä on kirjoitettu muuten kirjakin, parrasta on pakko puhua. Ja se vaan se voi sanoa, että jos partaa täytyy kasvattaa, niin se voi olla, että se menee vähän synnin puolelle lainausmerkeissä. Mutta jos se on Jumalan luomistyön seurausta niin miehelle, niin antaa sen sitten kasvaa. Eikö niin? Mutta näähän ei ole semmoista. Mutta näistäkin on saatu kuulkaa aikaan oppiriitoja, tällaisia me vaan ollaan. Me luetaan vaan historia, niin niin on riidelty siitä, että jaa, kuinka saako niitä korvakoruja käyttää ja... Olen minäkin käynyt tuolla silloin, kun Neuvostoliitto oli ja joissain muissakin maissa, niin joissakin täytyy pistää ravatti kaulaan. Joissakin se oli taas pirun solmu, se piti ottaa pois, kun meni saarnaan. Joissakin piti olla, jos oli aviossa, niin piti olla vihkisormus ja joissakin se piti olla pois. Eli kiinnitetään ulkoiseen huomiota. Ja tästähän Jeesus moitti aikalaisiaan. Sydämme ei
Jumala katsoo tänäänkin. Ja meidänkin pitäisi nähdä, että hei, vaikka nyt siinä onkin sitten mielestäni niin ei meikäläisen mittoja täyttävä, jos sellaiselle saa pannakaan, niin hän on rakas Kristuksen veren hinta, pyhä Kristuksessa. Olen minä mitä mieltä tahansa. Niin tämähän määrittää siis, vihollinen ei ole toinen uskova. Se määrittää taistelupaikan. Se on täällä meidän keskellämme, tässä arjessa. Sen tulisi näkyä. Siellä me taistelemme, missä me elämme ja olemme ja vaikutamme, koska valona ja suolanahan meidät on kutsuttu olemaan. Niin se taisteluhan tulee silloin sinne K-kaupan tai S-marketin kassalle tai missä tahansa me olemmekin. Siellä meidän kristillisyyttämme ja uskoamme haastaa tämä maailma mielipiteineen ja niin edelleen. Ja arkihan asettaa meidän arvomme. Näkyykö se meidän valinnoissamme, että minä olen Jeesuksen radikaali seuraaja ilman sanoja? Sehän on kultuskulttuurissa nimenomaan, se on se suuri haaste tänä päivänä. Näkyykö se siinä, että mitenkä minä osallistun esimerkiksi apua tarvitsevien auttamiseen? Seurakunnassa, siinä uskonyhteisössä, mihin kuulun ja niin edelleen. Onko se minulle merkityksellistä, niin kuin tähän Uusi testamentti meitä ohjaa. Pitämään huolta ensisijaisesti toinen toisistamme. Ei siellä ole missään kirjoitettu, että kun teillä on hyvä sosiaaliturva ja niin edelleen, niin että se olisi kristillisen rakkauden korvike. Niin ei ole kirjoitettu, vaan meidät vieläkin on kehoitettu antamaan runsaasti toisesta korintolaiskirjasta tänään viimeksi luin, että teille on avustamisesta, toisten köyhien avustamisesta, teille minun on turha kirjoittaa. Ajatelkaa, Paavali teki näin. Koska te teette sitä. Makedonian seurakunnat puutteessa ne vaatimalla vaati päästä keräykseen mukaan. Paavali, älä ylenkatso, ei me niin köyhiä olla kuin sä luulet. Että on mulla paremmatkin vaatteet, vaikka ne on paikattavana nyt. Niin haluan silti tulla keräykseen mukaan. Ja niin se meni ylen palttinen keräys veljien mukana silloiseen Jerusalemiin, jossa oli köyhyyttä, kun oli nälän hätä siinä aikaan. Taistelutavan. Mikä meidän taistelutapamme muuten on? Onko se se, että ollaan niin kuin myötäsukaa ja ollaan hiljaa? Ei kyllä, nyt olisi kuulkaa aika meidän nousta barrikaadeille. Ottaen hieman esimerkkiä siitä, että mitenkä muiden aatteiden, tämähän ei ole aate, tämä meidän uskomme, vaan tämähän on elävä suhde Kristukseen. Mutta mitenkä Kristus suhtautuisi tänä päivänä siihen kaikkeen, mitä hän näkee tapahtuvan? Olisiko hän hiljaa? Vai huutaisiko hän toreilla uskonnollisille ihmisille, että heitä kyykäärmeiden sikiöt? Tai Johannes Kastaja, tai profeetat aikoinaan omassa yhteiskunnassaan. Eivät he olleet vaiti, vaan he huusivat, että hei, te ryöstätte lesket ja orvot. Te olette uskonnollisia, te menette temppeliin palvomaan Jumalaa, mutta teidän arkenne on aivan jotain muuta. Ulkokuori on puhdas. Olette kilpi, on niin kuin kilpikonna, kiiltävä kilpi, mutta konna on sisällään. Vai mitä luulet, kun luette evankeliumin tekstejä ja uutta testamenttia, näinkö? Olisiko Jeesus hiljaa ja katselisi vaiti? Ei olisi. Ei, enkä tarkoita sitä, ei Paavalikaan ottanut poliittisiin asioihin kantaa. Eikä myöskään ulkopuolella oleviin, mutta seurakuntalaisiin hän oli erittäin tiukka. Ja seurakunta kurikin muistetaan, sehän koskee vain seurakunnan jäseniä. Paavali sanoo, ulkopuolella olevat tuomitsee Herra korintolaisille. Älkää sinne menkö sormella osoittaan, vaan pitäkää seurakunta puhtaana. Sehän Paavalin huolenaihe oli ja myöskin Jeesuksen. Seurakunnassa pyhitytään, tämä on paikka kasvaa kohti Kristuksen täyteyttä niin kuin luimme. Eli siis varustus, no se on se Jumalan sota-asu. Tavoitteet mitä? Onko sinulla hengellisessä elämässäsi tavoitteita? Täällä kuulimme, että ei se kuulkaa siis, ei se
penkkikristillisyydestä kerran viikossa sunnuntaina käydään 90 minuuttia tai 2 tuntia käydään messussa. Ei se ole sitä täyttä uskon elämää, jonka Jeesus tahtoo sinulle, minulle, meille kaikille, koko seurakunnalle antaa. Niin jännittävän ja haasteita täynnä olevan elämän, että siihen ei korvikkeita tarvita. Siihen menee kyllä ihan kaikki tarmo, kun sille tielle lähtee. Seuraamaan radikaalisti Jeesusta, siis radikalismihan merkitsee ehdottomuutta, ei tinkiä. Kun Jeesuskin sanoi, että jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä, ei siis naapuriristiä, vaan oman ristinsä ja seuratkoon minua. Ja siinä on se valtava lupaus, että hei, menetät kyllä elämäsi minun ja evankeliumin tähden, mutta perimmältään siis sen elämän, jota ajattelet, että joo, Jumalalla on hieno suunnitelma, niin sen menetät, mutta sen todellisen elämän Kristus, sen sinä pelastat. Sinne iän kaikkisuuteenkin. Meillähän saarnataan siis evankeliumia joistakin päin, että hei, että Jumala rakastaa sinua enemmän kuin sinä itse. Mä keskustelin tästä erään amerikkalaisen kanssa. Niin amerikkalaisen sanoi, että mitä? Voiko joku rakastaa minua enemmän kuin minä? Sellaisen henkilön minä haluan, sellaisen Jeesuksen. Ja sitten kun julistat, että hänellä on parempi suunnitelmakin sinun elämääsi kuin sinulla on. Mitä? Voiko jollakin olla vielä parempi suunnitelma minulle minun elämääni kuin mulla itselläni on? Jos on, niin kyllähän mä tällaisen Jeesuksen haluan. Ja oikeastaan, jos on totta, niin vaikka 2 tällaista Jeesusta. Mutta ystävät, Jeesus lupaa meille elämän isoilla kirjaimilla. Ei helppoa sellaista, mutta eikö me halutakin haasteellinen elämä? Vai joko tässä niin kuin eläkeiässä, niin joo, kyllä tämä nyt jo riittäisi. Ei vaan, ystävät, sinne niin kuin, että siellä psalmissa sanotaan näin, että sinun nuori väkesi nousee kuin kaste aamuruskohelmasta. Niin mä sanon siihen vielä, että sinun nuori väkesi ja nostoväkesi, siis yli 55-vuotiaat, nousevat kuin kaste aamuruskohelmasta. Siis nuoret, ne tarvitsisivat meitä tässä taistelussa. Meitä kertomaan, kuinka se oli silloin 40-luvulla tuomitsematta tämän päivän nuorisoa. En minä heidän tapaansa, en siihen musiikkiin enkä mihinkään sisälle pääse. Mutta jos mä menen nuorisokokoukseen, niin mä pistän korvatulpat. Että voi siellä sitten nousta, kun hekin nousevat, ja ettei se melume liikaa tuonne tajuntaan. Ja nimenomaan tämä taistelukuva, niin aika loppuu, niin se korostaa yhtä tärkeää asiaa, joka meillä tahtoo unohtaa, joka pitäisi uudestaan löytää todella voimakkaasti. Se korostaa ykseyden ja hyvien ihmissuhteiden merkitystä. Monta muutakin asiaa. Siellä on siis, sieltä tulee huolto, sieltä tulee koulutus, oman paikan löytäminen. Kaikki nämä asiat tämä sodan kuva tuo esiin. Ja näemmekö me vaivaa? Minä vain kysyn. Näetkö sinä vaivaa sille, että sinä löytäisit oman palvelupaikkasi seurakunnassa? Ja toisaalta käännän sen myöskin sitten sinne seurakunnan johtaviin elimiin, saarnamiehiin, vanhimmistoihin tai mitä siellä johdossa nyt onkaan. Näkevätkö he vaivaa siihen, että tapahtuisi tuo, mistä me luimme, että siellä ne hengen virat toimisivat niin, että jokainen seurakunnan jäsen saisi hänelle sopivaa ohjausta, koulutusta niin, että hän voi kasvaa. Koska me olemme eri kohdalla sillä hengellisellä tiellä, niin kuin Paavali sanoo. Me emme ole kaikki samalla kohtaa. Jotkut on tullut uskoon 2 viikkoa sitten, toiset ovat olleet 20 vuotta
He tarvitsevat erilaista opetusta, erilaista rinnalla kulkemista, erilaista hengellistä johtajuutta. Ja sen tähden ne ovat nuo virat ovat niin tärkeät, ja ne on suurelta osin hukkuneet tänä päivänä. Minkä tähden? Syy on se, että me emme tänä päivänä kyllin arvosta ja tuo esiin pyhän hengen tärkeyttä. Mietin tässä, kun sitä vapaa-aikaakin oli sitten, kun olin Afrikan reissu heittänyt ja sieltä kesäkuun puolessa välissä tulin takaisin, niin mietin siinä myöskin sitä, että Jeesuksen aikaista sukupolvea ja meidän sukupolvea. Heillähän ei ollut uutta testamenttia, heillä oli vanha testamentti. Ja mitä fariseukset tekivät? He tunsivat vanhan testamentin kirjoitukset, mutta he eivät tunteneet Jeesusta. He tutkivat kirjoituksista, voiko sieltä Betlehemistä tulla mitään hyvää ja niin edelleen. Voiko tämä olla profeetta? Ja eivät tunnistaneet Jeesusta, vaikka vanha testamentti on täynnä profetioita Jeesuksesta. Entäs meidän sukupolvi meillä on, ja sillä ensimmäisellä sukupolvella, sillä ei ollut siis Uuden testamentin kirjoituksia, mutta kun pyhä henki vuodatettiin, niin he heittäytyivät täysin hengen, pyhän hengen johdon varaan. Uudessa testamentissa muuten niin Jeesuksella kuin apostoleillakin heillä on vähän viittauksia vanhaan testamenttiin. Tiedättekö, missä Uuden testamentin kirjassa on eniten viittauksia vanhaan testamenttiin? Ilmestyskirjassa. Ilmestyskirjassa on 405 jaetta, joista 243 tai 48 on vanhasta testamentista. Ilmestyskirjassa on yli 500 viittausta vanhaan testamenttiin, siis yli 500. Mutta se ensimmäinen sukupolvi, kun he olivat kohdanneet Kristuksen, niin he hengen johtavana, niin kuin Paavali sanoi, Jumala on tehnyt meidät kelvollisiksi olemaan uuden liiton palvelijoita hengessä, ei kirjaimessa, koska kirjain kuolettaa, mutta henki tekee eläväksi. Meillä on ollut Uuden testamentin kirjoitukset pari tuhatta vuotta. Mitäs me tänä päivänä tehdään? Mekin istutaan alas ja tutkitaan, että hei, voikos tuo oppi nyt olla tuo opin suuntaus, niin voiko se olla Jumalan sanasta? Nouseeko se sieltä? Totta kai hyvä on koetella. Niinhän Raamattu kehoittaa, että onko se oppi Jumalasta. Jeesus on sanonut, että katsokaa, hedelmistään puu tunnetaan. Eihän muuta tulkintaa, että jos tämä tapahtuu niin kuin, niin selvä juttu. Jos kaikki on ok, kyllä koetella pitää. Mutta kun on yksi ongelma meidän sukupolvessa, on hyvin vähän niitä uskonyhteisöjä, missä henki ilmenisi niin, että pääsisi jotain koettelemaan. Kun meitä on varoitettu siitä sielullisuudesta, niin hirvittävän paljon. Heti kun ripsahtaa jossain, niin hyssys on sielullista. Ja kyllähän sielun maailman pitää päästä läihkymään, kun ollaan tekemisissä rakkaan Jeesuksen kanssa. Eikö niin? Niinhän se perheessäkin on hyvänen aika. Jos rakastetaan, niin kyllä sielu läihkyy. Vai eikö läikö? Kyllä. Ja jos pyhä henki kirkastaa meille Kristuksen, niin kyllä sielu läikkyy. Minun mielestäni. Mutta kun ei, tänä päivänä ei saa. Mä riemuisin eräässä luterilaisessa kirkossa, jossa puhuttiin pyhästä hengestä. Ja kielillä puhumisesta. Mun taustanihan on helluntalainen. Mutta kun ei helluntaiseurakunnissakaan ei kuule enää oikein kielillä puhumista. Se on heti, että tämä ei oikein kulttuurellia nyt. Ei sovi enää. Ja missäs niin on kirjoitettu? Tavoitelkaa pyhää henkeä, rukoilkaa, että päästäisiin myöskin koettelemaan. Siellä on se, ei arvostelemisen lahja, vaan koettelemisen. Henkien eroittamisen lahja. Ja sen tähden, ystävät, se viesti siis, että me ollaan sodassa. Ja pyhää henkeä me tarvitsemme koko paketin. Hengen hedelmän keskuuteemme, hengen virat ja hengen lahjat, siispä anokaamme ja huutakaamme Jumalalle, että täytä oma kansasi hengelläsi.
ja johdata henkesi kautta se taistelu kentälle niin kuin silloin joskus ennen. Ottakaamme sieltä menneisyyden alttarilta ei sitä tuhkaa, vaan se tuli, se Pyhä Hengen tuli, joka saa meidätkin sytyttää niin, että tämä maailma saisi pelastuksen, kun me heräisimme sen kautta, että Pyhä Henki vuotaa keskuuteemme. Amen.